kuule. Nää se kuule mersu kuule. Mersu. Mersu on palannut kotiin. Ei oo 120 mersu, mutta C-mersu ja tota... C-mallin mersu ja tota... Kyllä semmonen, tuossa on muuten tuo mersun merkki, mikä mulla on ollut siitä asti, kun mulla on se 124 mersu. Nyt se on oikeassa paikalla. Ja mersulla jatketaan menoa ja jotenkin on semmonen kotona. Ei ehkä olisi pitänyt sittenkään lähteä, kun miettii jälkeenpäin, niin rönsyilemään noihin aatojen kanssa. Mitäs mulla on ollut pösöä? Etisäkään nyt sinällä, no Opeli nyt on. Siitä ei ole kyllä mitään hyvää sanottavaa, mutta ei ole sittenkään kannattanut ehkä lähteä rönsylle, mutta olisi pitänyt mersa vaan kysyä. On se joten niin kotosa on sitten. Kuitenkin se mersa. Mutta jossain vaiheessa minä hommoin vielä semmoisen, minä nyt olen katsellut semmoisia 124-osia, 300-osia dieseliä, mutta ei ole semmoista hyvää, että se mieluummin pitäisi olla joku musta. Jos minä semmoisen haluan semmoisen hienolla, että niin musta, ja tuota nahkasisuusta ja tämähän ei ole paljon, että tämä nyt tuli sattumalta minun eteen, kun emänän veli tosiaan ja emänän veli tätä sanoi, että osta tuo mersu, niin minä sanoin, no mikä ette, niin ei sinällä ole, en olisi välttämättä ostanut, mutta kun sattui nyt tulla eteen tulemaan ja täällä on 308,000 ajettu ja 2,5 litran diiseli, että ei hirveästi ole edes ajettu. Ei ole hirveästi kyllä ajettu tämä aato. Ja ruostestahan nyt joku puhuu, niin tuossa on... Helemossa on vähän ruosteita ja peräkontissa, mutta ne on pintaruosteita, että... Pohja on täysin ehjä, että ei niinku... Harvoin minä nyt semmoista aattoa on nähnyt, että on niinku... Läpikotaisen puhkin ruostunut, että... Ne on niitä pintaruosteita ja nekin tullut siitä, kun niitä ei oteta kiinni, että... Minä olen tuossa hionut jo noita... Ennen talavuja kyllä otan tuota kiinni, että pohjatöitä on vähän tehnyt ja näin, niin eihän siinä ole sen kummoisempaa. Olihan mulla siinä 120-osakin niitä ruosteita, mutta eihän siinä kun ottaa kiinni ne, mitä ei katse nyt maailmanloppu on, jos pikkusen jossain ruostetta. Se on eri asia, se on nyt ihan täysin reikäinen ja näin, mutta ei minua ainakaan häiriä, jos pintaruostetta jossain on. Sen kun hiio pois ja pistää vähän pakkelia ja ruosteistoaineita ja muualla. Eihän siinä ole sen kummasempaa. Kyllä. Mutta sittenhän sinne Opelin kanssa se kävi sillä lailla, että siihen tankattiin vaan dieseliä täyttä se tankki, niin se lähti toimimaan. Ei se hajonnutkaan. Niinhän sitä taas joku puhuakin. Mutta siitäkin on minä olen kysellyt niin montua mielipiettä, joku sanoo, että ei lähe ja ei se korjaavu. Mutta ei siihen tullut mitään. Että... Nyt ei ole emäntä Opelilla liikenteessä, mutta Opeli siitä huolimatta lähti. Me ostettiin se, tai minä lähden sen hakemaan se emänällä sen Touranin perhe. Se on vähän isompi kuin se. Mikä se nyt on? Opeli. Mutta Opeli lähtöä. Audi lähtö. Ja tuota... Näin nekkästi, eihän saa sen kummasen. Ja tuota... Mitäs muut? Sitten mulla on editoimassa siellä se... Ahvenvideo, uusi ahvenvideo on tulossa. Kohta minä lähden tuosta pyyhältämään tuossa järvelle ja... Iltavuoroja. Näin niin. Siitähän se elämä tuota jatkuu. Näin pikkästi. Montako se aattoa minä on tässä vaan? Minä en muista edes, että minä nyt en pysy edes perässä näissä aatossa, että montako kertaa tässä aato vaihtuu. Mutta eiköhän me ihmiset tehdä semmoinen sovinto, että pysyttää nyt mersussa. Vaihtupa se aato tai ei, mutta pysyttää sinä mersussa nyt. Näin minä olen se ehkä miettinyt. Näin minä olen sen ehkä suunnitellut.
No mitä ottaa mieltä nyt, kun minä tässä näen tässä... Mitä te ottaa mieltä, kun minä näen tässä nyt tässä merruratin takana, niin... Onko teistäkin niitä, että tämä niin kuin kääpi tämä mersu? Tämä on niin kuin pottukoiralla niin kuin kääpi tämä mersu, että kun mersulla ei jää pottukoira, niin se on niin kuin se pottukoira-aatu, se mersu. Ja vanha mersu ei lähetä rönsyilemään siinä, että uusi. Minä en halua uutta vittu. Niissä on vasta kuule ongelmia niihin vitu uusiin, missä on mitä sähkölaitteita sun muita, niin vittu niin paljon, että joka asia toimii sähköllä vittu. Sä et pysty juuri mitään tekemään, sen kaikki on sähkön varassa. Tämäkin on vähän liian uusi periaatteessa. 90-luvun vaihteen, joku 89-90, 124-300 dieselmersu, niin siinä olisi kaikista varmin peli, mikä mulla oli. Sen minä voin sanoa teille ihmiset. Vaikka on 800 000 mittarissa, niin ei paina. Hakkoo 100-0 uudet aatot. Ihan 100-0. Kun ne on niinku, kun laet korjokki, niin niissä ei niinku tarvi pientä ruopia, että niitä pystyy osaa itsekin jo korjata. Öljypohjia vaihelle ja lopulta laittaa kultainen on öljypohja. Mutta niinku siitä huolimatta, niin 100-0 pieksää uudet aatot. Mutta tuota, ei tässä tämmöistä, tämän ihmeempiä pientä mersutunnelmata ja näin. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. Minä lähden editoimaan videon loppu. Kato, onko se editoinut ja minä lähden sitten kalaan. Hommiin, töihin, miskä niitä haluaa kutsua. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia. Mukavaa loppupäivää ja nautitaan vielä hienosta ilmoista ja näin. Ei muuta kuin hei hei. Thank you.